päivittäistä ruoanlaittoa. Siinäkin voi käydä kummallisia asioita aina silloin tällöin. Katsokaa, eikö tämä olekin mielenkiintoista? Täällä piti sitten laittaa porsaan filettä, mutta siinä nyt kävi sitten vähän tälleen vanhanaikaisesti ja nyt täällä on paljon tämmöisiä kappaleita ja vähän filettä, mutta eipä tuota nyt enää tarvitse syödä, koska siinä on lasinsirpaleita sen verran paljon, että se on ehkä parempi kuin jättää väliin. Jännä juttu sinänsä, että kuppi, joka on ollut käytössä ja palvellut jo varmaan 15 vuotta, niin yhtäkkiä sitten sattuukin päättämään, että nyt hän räjähtää käsiin. Ja kun kuitenkaan lämpötilakaan ei ollut mikään valtava, että se oli vain se 150 astetta tuossa vaiheessa, kun tuo sitten tuonne paukahti, että ei ole kupitkaan niin kuin ennen vanhaan, täytyy sanoa. Ikävä juttu, nyt täytyy sitten mennä makkaralla eteenpäin. Makkara on hyvä juttu, mutta olisihan tuo nyt ehkä ollut terveellisempi vaihtoehto kuitenkin. Mutta sellaista sattuu.